Moikka vaan kaikilla! Tässä videossa mä näytän vähän mun hevosia, mitkä mä haluaisin. Ja eka hevonen on täällä Punahankalassa. Ja hevonen, minkä mä tosiaan haluaisin, ois tää. Ja täällä on tosiaan aika monta näitä hevosia, mitkä mä haluaisin, mutta ekana on tää. Tää on tosiaan maksaa sen 975 Star Coinsia. Ja tää on tosi kiva. Näytti kyllä pompsukoilla. Aivan todella ihanalta. Sitten seuraavana on tää. Tää söpöläinen. Haluaisin tämänkin mun talliin. Ja sitten viimeisimpänä täältä on tämä. Tämäkin haluaisin mun talliin, vaikka tää muistuttaa aika paljon Starshinea. Mutta haluaisin tämänkin. Seuraavana vuorossa meillä on Eteläkaviosta pari hevosta. Eli ensimmäinen täältä Eteläkaviosta on tää tällainen ruskea vaalean hunajan ruskea kotonipuni. Tää on oikein ihana ja söppänä. Ja sitten meillä on täältä tosiaan vielä tää musta assatiki ja tää ruskea valkoinen assatiki pani. Sitten täältä Martin Farmilta löytyy kaikki enkutökkärit. On tosiaan tää ruskea, mutta mä haluaisin nämä kaikki myös siellä läpissä olevan. Seuraavana meillä on täältä Hopeametsä Aukion kartanolta on tää musta andu. Mä tykkään tästä oikein paljon. Ja sitten meillä on tässä heti vieressä tää oranssihtava andu. Tää ei ollut tällä kertaa kauhean pitkä video, koska mulla ei ole hevosia, minkä mä haluaisin. Joten joo. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään ensi videossa. Moikka!